Nokajärven rintamataiteen aitojen taideteosten näyttely on tähän astisista laajin maassamme. Taidenäyttelyn kokoaminen sai alkunsa vuonna 2008, jolloin paltamolainen Ossi Laine hankki Rukajärvellä komentaja Raappanan esikunnassa lähetin tehtävissä olleen taiteilija Pentti Lehtisen Rukajärven kylää esittävän maalauksen. Taulu on esillä tässä näyttelyssä. Pentti Lehtinen oli ammatiltaan Sako Oy:n asetehtaan koneasentaja. Sodan jälkeen vapaa-aikanaan Lehtinen opetti Lopen opistossa muun muassa tekstausta. Lehtinen toteaa kaksiosaisessa muistelmateoksessaan, sodan kauhuja ei näyttelyssä näy, vaan etsimme muita arvoja, kuten kauneus. Rukajärvellä maalis-huhtikuun vaihteessa 1943 Lehtinen kirjoittaa, tapaan täällä taiteilija Jutilan, työskentelemme paljon yhdessä, hän perehdyttää minut taiteen salaisuuksiin, piirtelen ja opettelen maalaamista Jutilan oppipoikana. Hänelle olen suuressa kiitollisuuden velassa kaikesta, mitä uutta kauneutta hän on elämälleni antanut. Lehtisen taideteoksen löytyminen käynnisti laajan rintamataiteen valokuvien keräyksen. Ensimmäinen taideteosten valokuvanäyttely järjestettiin Iisalmen kulttuurikeskuksessa. Näyttely avattiin kansallisen veteranipäivän juhlassa 27.4.2009. Taideteosten valokuvia on pitkästi yli 300 taideteoksesta, joista julkaistiin 4.6.2009 72-sivuinen valokuvanäyttelyesite. Säveltäjämestari Kassu Halosen taidetalon näyttely on juhlanäyttely. Yli 15 vuotta kestäneen työn tuloksena koossa on laaja kokoelma aitoja rintamalla maalattuja teoksia. Näyttelyssä ovat esillä Lapinlahdelta kotoisin olevan taiteilija Kalle Halosen teoksia. Kalle Halonen toimii Rukajärvellä yksikkönsä jalkaväkirykmentti 52 lääkintämiehenä. Kalle Halosen taiteilijaurasta on tietokirjailija Minna Kettunen kirjoittanut vuonna 2010 ilmestyneen elämäkertateoksen Tuhansia kukkia ja monta sotaa. Lapinlahdella syntynyt taidemaalari Kalle Halonen on Emil ja Arttu Halosen pikkuveli ja Halosten taiteilijan suvun kuopus. Hän opiskeli ensin näyttelijäksi, mutta päätyi taidemaalariksi serkkujensa Pekka ja Antti Halosen vaikutuksesta. Maalaustensa aiheet Kalle Halonen löysi serkkujensa tapaan luonnosta ja kulttuurimaisemista. Kalle Halosen sotaisin teos kuvaa soppatykkiä. Teos on esillä tässä näyttelyssä. Näyttelyyn sisältyy myös KTR18 patterin päällikkönä toimineen Erkki Matilaisen töitä. Matilainen toimi sodan jälkeen opettajana ensin Iisalmella, josta perhe muutti Lieksaan. Varsinaisen elämäntyönsä Erkki Matilainen teki Helsingissä, missä hän toimi Helsingin normaalilyseossa kuvaamataidon lehtorina vuosina 1949-1977 ja taideteollisessa oppilaitoksessa 1949-1965 ja Helsingin opettajakorkeakoulussa 1951-1953. Erkki Matilaiselle myönnettiin kouluneuvoksen arvonimi vuonna 1982. Rukajärven rintaman ylivoimasti tuottelijain taiteilija oli Seinäjoella kotoisin oleva Toivo Jutila. Jutilan taiteilijan ura on paikallaan jakaa kolmeen osaan, tuotanto ennen sotia, sotien aikainen ja sotien jälkeinen tuotanto. Erityisenä jaksona Jutilan elämässä on Lapin kausi, mikä kesti peräti 16 vuotta. Jutila itse piti arvokkaimpana teoksenaan Ivalon kirkon alttaritaulun maalausta. Selvitimme alttaritaulun historian ja saimmepa siitä käyttämme valokuvankin, mikä löytyi Torniojokilaakson ja Inarilaisen lehden välityksellä, kun lehden Kangasniemellä asuva lukija toimitti 14.1.2009 kuvan käyttöömme. Rukajärven rintamalla taiteilijoiden töitä pidettiin suuressa arvossa.
Osa maalausten tuotosta ohjattiin kaatuneiden aseveljien perheiden huoltoon. Mainittakoon, että Rukajärven rintaman huoltorahasto oli kaikista sota-aikaisista eri rintamilla toimineista huoltorahastoista tuottoisin. Säveltäjämestari Kassu Halosen taidetalon näyttelyyn sisältyvät siis Kalle Halosen, Erkki Matilaisen, V. Lindströmin, Niilo Latvan, Toivo Jutilan ja Pentti Lehtisen lisäksi myös tuntemattomaksi jääneen Lotan maalaus. Näyttelyn arvokkain teos on Ilja Reepinin Terijoen kodin Saksan hirveä kuvaava teos. Taulun Reepiniltä oli hankkinut jalkaväkirykmentti 10 komentaja Väinö Partinen. Partisen kaikki sota-aikaiset muistoesineet osti Tenho Tikkanen vuoden 2008 lopulla. Säveltäjämestari Kassu Halasen taidetalon näyttelyn on koonnut Rukajärven suunnan historiayhdistys ry. Teoksista 2 omistaa yhdistys ja loput ovat yksityisessä omistuksessa.